Tuomas. Prize giving ceremony for the men of purple belts open weight category. Bronze ja bronze medal, Jakob Ilander, Hanvar Myrskyt, Sebastian Mäkinen, Finfighters Gym. To the podium, please. Ja sit menet! Oi! Ja heti tuli kampi. Ja se ja huukit sisään. Tarkkaan, ettei kaverissa päästä päälle. Ja heti kiinni! Ota vaan.